Mun nimi on Matti Lehikoinen. Mä olen pohtalaisin Suomessa. Ei se paras maa ja alamäki ajalla. Suomi on tasainen. Todella tasainen maa. Muistan pienenä miettineen, millaista olisi ajaa pitkiä ja jyrkkiä ratoja, joita näin videoissa. Ajettuani vuosia parhaita ratoja ympäri maailmaa. Haluan silti tulla takaisin Suomeen ajamaan. Kalpalinnaa, missä pääsee ylös minuutissa ja alas 30 sekunnissa. Back on my bike and go riding again. That was all I wanted to do.